Islandiassa, herätys! Tervetuloa uuteen Minecraft-jaksoon. Täällä me noustaan aina varhain aamusi ylös. Ei ole aikaa hukattavaksi. Tämä on se kongi, jonka kajauttelemiseen mä en ikinä kyllästy. Mä en tiedä, oliko täällä huoneen toisella puolella samaa mieltä. Kenraali näyttis. Kyllästyttääkö? Kallista päätä, jossa et kyllästy kajautteluun. Mä tiesin tän. Lojaali ja paras ystävä ikuisesti. Ota siitä. Ei kun niin, se piti syöttää sille. Mä oon jo unohtanut, miten Minecraft toimii. Ja koska mä en oo pelannut Minecraftia yli 3 kuukauteen, niin tässä on varmaan noin 1 000 000 uutta asiaa, mitä mä en tiedä. Tässä videossa meillä on myös kaupallinen yhteistyökumppani. Kiitoksia PlayStation tämän videon sponsoroinnista. Mä saan nimittäin heiltä tämän uuden PlayStation Portal -käsikonsolin. Ja ulkonäöltä tää on vähän niin kuin perus PS5 DualSense-ohjaan, joka on splitattu kahtia ja siihen väliin on laitettu näyttö. Kuitenkin DualSense on omasta mielestäni niin kuin paras PS-ohjaaja, mitä koskaan on tehty, ainakin tälleen niin kuin käteen sopivuuden kannalta. Ja siis tää tuntuu todella hyvältä. Tässä on näyttönä 8-tuumainen 1080p 60Hz LCD-näyttö. Ei ole OLED-näyttö, mutta mä en jäänyt kaipaamaan sitä. Mun mielestä tämä LCD-näyttö oli todella terävä ja tarkka. Tää kun toimii sillä etäkäytöllä, niin se on just niin parasta, että niinku, jos mä en jaksa kyhjöttää täällä huoneessa, mä nappaan tän konsolin mukaan, painun pois. Et samalla kun uppoutuneena videopelien maailmaa, niin pystyn tavallaan hengailemaan vaimon ja kissojenkin kanssa tuolla vaan. Julia kun esim. Pelailee tuolla jotain Hogwarts Legacya, niin mä voin mennä siihen viereen sillä lailla näyttämään, että katso, minkälaista bossia vastaan taistelun on God of Warissa. Just se niin kuin etäkäytön takia mä näen, että tää on niin kuin täydellinen niin sanottu lisälaite itselle. Siis jos esim. Vaikka on laiska sunnuntai aamu, ei jaksa heti nousta sängystä, mutta tekisi mieli mennä pelaamaan, niin tää tuntuma tässä on aivan täysin DualSense-ohjaimen tapainen. Paitsi, että tässä portalissa on hitusen pienemmät tatit. Itse kokemuksen perusteella mä näen, että tämä lisälaite toimii ehkä parhaiten sellaiseen tosi kasuaali- ja rentoon pelaamiseen. Ei välttämättä niinkään sellaiseen hikiseen kilpapelaamiseen. Totta kai kun tää on yhdistettynä etänä sun pleikkariin, niin tietysti siinä mukana tulee pienen pieni viive. Niin mä oon tykännyt pelata tolla pelejä, missä sillä viiveellä ei ole niin väliä. Esimerkiksi Minecraft. Täällä takana on myös 3,5 mm paikka kuulokkeille. Ja näihin saa liitettyä tosi helposti myös PlayStationin omat pulse-kuulokkeet. Täältä päältä löytyy niinku virtanapit, äänenvoimakkuuden säätö sekä 2 kajaria. Eli totta kai täällä pystyy pelaamaan myös ilman kuulokkeita. Se ei ole kuitenkaan niinku täysin oma laitteensa, vaan se on niinku lisälaite PS5:lle ja omasta mielestä se ajaa sen asian todella hyvin. Omat odotukset oli ehkä niinku kieltämättä vähän matalempia kuin mitä ne todellisuudessa oli, joten hyvä juttu, tää laite ylitti ne. Eli kaiken kaikkiaan tosi mukavan tuntuinen laadukas lisälaite PS5:lle, joka tulee mulla ainakin käyttöön sellaisen todella rentoon vapaa-ajan pelailuun. Kiitos PlayStation yhteistyöstä. Jos tämä PlayStation Portal kiinnostaa, niin videon tiedossa on linkki, voitte käydä tsekkaa lisätietoja. Nyt on aika ottaa tämä portali ja hypättävä takaisin Minecraftiin. Nähdään siellä. Mä oon ladannut Minecraftiin tuoreemman snapshotin 23v51b. Se mitä mä kuitenkin tiedän tästä päivityksestä, tai tästä snapshotista, niin ensiaskeleita on otettu siihen 1.2.1. Eli toisin sanoen tänne on lisätty juttuja, jotka on tulevassa päivityksessä. Esimerkiksi armadillot. Vyötiäiset. Joten tää saattaa olla näytti sulle yksi hienommista päivistä. Koska vyötiäisen droppaamista asioista voi saada aikaiseksi sudelle armorin. Ja tuntien minun historian, niin mä tarvin eläimille armoreita enemmän kuin ikinä. Hevosille on jo armorit. Nyt tuli koirille. Hyvä! Seuraavaksi me tarvitaan kaikille muille. Kissoille, aksolotleille, papukaijoille. Jos vielä ketuille saisi sellaisen armori, mihin saa vielä niin kuin räjähdyssuojaus 4. Olisiko mahdollista, Mojang? Ihan kaverin puolesta kysele. Not again! Joten luonnollisesti tämän videon tavoitteena on löytää meille armadillo. Joten jos sulla on ollut ikävä näitä Minecraft-videoita, jätä tykkäys. Älkää kysykö, mitä mulle tapahtuu. Mä kaaduin portaissa. Niitä kuulemma löytyy lämpimiltä biomeilta, tarkemmin ottaen savannin biomeilta, mutta mä en tiedä mitä ne syö, miten niitä paritetaan, mitä ne troppaa ja miten ne troppaa. Siitä otetaan tänään selvää. Joten seuraava kerran kun me nähdään, niin mä tuun sulle jotain hyvää. Ei ole purulelu. Näet vähän sitten näyttis. Mutta on vielä muutama asia, mitä meidän täytyy tehdä vielä, ennen kuin lähdetään etsimään armadilloja. Ihan ensimmäisenä timanttilukumäärä pitää saada niinku uuteen uskoon. Katsokaa sitä. Päivä päivältä lähempänä 900 000. Kiitos, että olet tilannut kanava. Ai niin, mä olin myöskin unohtanut nimetä noi nuuhkut. Onkohan ne muuten tropannut lisää asioita tänne? On. Tässä mä näen heti yhden. Soihtuliljan siemen
Hei vaan, ketkä teistä on niitä OG-nuukkuja? Nuuhkaskaa, että mä näen. Okei, sinä ja sinä. Selvä, vai tulit sä muuten vaan nuukkiin mua? Ei mulla mitään. Älä nyt ahista mua nurkkaa, hei come on! Täällä nyt vaan tää jengi kasvaa. Mistähän syystä? Uusi tulokas aluille. Miksi täällä pitää sataa? Munat kastuu. Mä haen näille pari nimilappua. Mä nimittäin yhdessä jaksossa mä kysyin teiltä nimiehdotuksia, ja sieltä nousi ehkä niinku useampaankin otteeseen pari nimeä. Nuuhkumuikkunen. Ja niiskuneiti. Nuuhku ja niisku. Otapa siitä. Nuuhkumuikkunen. Ja niiskuneiti. Ja mitä kaikkea uutta Minecraftia on tulossa päivityksessä 1.21? Tähän on tulossa kokonaan uusi crafter. Eli päivitetty työpöytä. Sen avulla pystyy siis craftaamaan automaattisesti asioita. Ja siihen ei tarvita mitään muuta kuin, niin kuin pari redstonea, työpöytä. Sitten olisiko ollut pudottaja ja rautaharkkoja. Eli näin tuohon redstone tonne laidalle ja bum. Sitä varmaan saadaan hetki aikaa odottaa, että se tulee survivaliin. No sitten on tulossa myös aivan täysin uusi rakennusmateriaali. Tuffi. Tästä pystyy craftaamaan ihan siis kaikkea. Pitäisi saada kiilotettua tuffia. Pitäisi saada tuffi porta. Hetkinen. Tätäkään ei ole tässä vielä. Onko nämä kaikki vasta kreatiivessa? Joten luodaan tuolta uusi maailma. Luova, joo. Kokeelliset ominaisuudet. Tää on se. Täällä on päivitys 1.21. Sen version uudet ominaisuudet ja sisällöt. Päällä. Täällä saa myös otettua käyttöön pussit ja kyläläisten vaihtokaupan tasapainotus. Mä en tiedä yhtään mitä noi on. Mut mua tällä hetkellä kiinnostaa vain tämä. Nyt me ollaan kreatiivia Minecraftissa. Ja pitäisikö täältä nyt sitten löytää jotenkin... etsi esineitä. Craft. Työpöytä. Täällä on! Työstin. Tässä on tää uusi crafteri. Tää on mun ensimmäinen kerta, kun mä näen tän crafterin, ja mä en tiedä yhtään, miten tätä toimii, mutta tää on hauska ottaa selvää näistä. Klikkaa poistaaksesi paikan käytöstä. Aa! Eli jos mä haluan tehdä vaikka timanttimiekkoja, niin mä otan noi pois. Nyt siellä olisi tulossa niinku isoja miekkoja. Ja nyt jos siihen laitetaan vaan signaali, niin se alkaa sylkemään niitä sieltä. Jep. Ja siis mahdollisuuksia, miten tehdä tää signaali on varmaan lukemattomia, mutta mä en oo mikään redstone-insinööri. Tää on se ehkä yksinkertaisin, mihin mä pystyn tänään. Mutta sitten, onko täällä tuffia? Näitä voi siis tehdä ihan samalla tavalla niinku kaikkia muitakin. Tsekatkaa. Nämä on tulossa seuraavassa päivityksessä. Siis tää on hemmetin nätin näköinen blokki. Sitten tässä on vielä nää spesiaalitapaukset. Mitä? Näissä on tämmösiä pikku spiraaleja vielä. Toi on niinku se kaiverrettu blokki, mutta sitten on vielä tää veistetty blokki. Mä näen jo, että tällä pystyy rakentamaan aikamoisia komboja. Mitä kaikkea muuta kokeellista tänne on tullut? Oh, niinku täällä on kaikki nämä uudet kupariblokit ja ovet, luukut. What? Kuparilamppu? Onko täällä luomismunissa muuten sitä armadilloa? On, täällä on armadilla spawn egg. Mut tän mä haluan nähdä vasta survivalissa, koska se on lisätty siihen. Mutta sitten täällä on myös tää niinku perus spawneri ja sitten on tämmönen trial spawner. Jääkö nekin vielä niinku koettavaksi sitten itse survivalissa? Mut täällä oli vielä kupari. Siis mitä? Nää on mulle jotain ihan uusia blokkeja. Siinä on lamppu, ovi, luukku, ritilä ja kaiverrettu kupari. Tää on siistin näköinen ovi. Just tämmönen kunnon keskiaikainen oven kahva ja... Ja miten tää lamppu toimii? Saako se esim. Niinku napilla päälle? Saa! What? Eli ainakin näitä kaikkia on tulossa 1.21 päivityksen mukana. Mä ehkä itse kaikkea niitä fiiliksissä tosta tuffista. Raksamies kun olen. Niin uusi materiaali kiinnostaa aina. Mutta nyt me mennään takaisin Zipadidalandian survivaliin ja etsitään armadilla. Munhan ei varmaan periaatteessa tarvi siis etsiä ihan täysin uutta savannia. Semmoista uutta aluetta, missä mä en koskaan käynyt, vaan ehkä niitä mobeja vaan spavnailee. Kunhan vaan on siellä alueella tarpeeksi pitkään. Joten käydään etsimässä ensimmäinen savanne, mikä tulee vaan vastaan. Ja hetkinen, sehän tulee jo täältä. Voisiko täällä löytyä jo vyötiäisiä? Spavnaako ne tänne alueelle? Toivottavasti tää on muuten semmonen snapshot, että niitä oikeasti löytyy survivalista. Että niitä ei ole vaan lisätty pelkkään creative modeen, koska se olisi niinku minun kannalta vähän huono juttu. Armadillo, missä ootte? Koska niitä pitäisi löytyä oikeastaan kaikilta savannibiomeilta. Ei ne varmaan niin pieniäkään mobeja ole, että mä en niitä näkisi.
että ne häviäisi tonne niinku ruohon sekaan. Mä en oo täällä vielä yhtäkään nähnyt. Täällä on kans vähän savannia, onks tää taas perussavanni? Kyllä, samanlaista aluetta on. Nyt loppu. Ämikset! Älkää please! Yötiäisiä täällä mä etin vaan. Lopettakaa. Hetkinen. Onko täällä? On! Täällä on vyötiäisiä! Mä eka katsoin, että ne oli possuja. Mutta ei oo. Älä please mene sinne liekkeihin. Älä vyötiäinen, älä please pala. Se meni kerälle. Ihan hyvästä syystä. Meneekö se tollain kerälle aina, kun se kohtaa uhan? Olenko minä uhka? En. Mä luottaa muhun nähtävästi. Nää näyttää kyllä vähän semmoiselta niinku isoilta rotilta. Miten näiltä saa niitä asioita, mitä ne droppaa? Onko se niinku parittamisen yhteydessä vai... Pitääkö se tehdä... En mä halua tehdä tätä, mutta... Nyt kun se on keräällä, voiko sitä niinku... Voiko sitä lyödä? No. Ja sinä voit oikeesti mun puolesta... Sä voit palaa. Pala. Pala siellä. No se selvisi, että ne ei ainakaan droppaa mitään. Kovasti silittämällä. Joten siihen on jokin toinen tapa. Te ette liity niin. Hei, hole in one! Eli missä se toinen vyötiäinen? Täällä. Voi, en minä ole uhka. Se on se miekka. Sitä ne säikähtää. Muuten nää on niinku ystäviä. Joo. Nehän ei oo niinku sillai kasvissyöjiä. Et ne nyt tuskin syö mitä... Mitä se droppas jo? Huh? Armadillo's cute. Nähän syö oikeesti niinku hyönteisiä. Mutta kun eihän tässä pelissä oo mitään muurahaisia, se on muitakaan pienhyönteisiä, niin... Mitä mä teille syötän? Sä olit aasi. Donkee. Nää niinku randomisti... Joo, randomisti troppailee näitä. Oi kiitos. Hei, syöks ne hämähäkin silmiä? Ota tosta. Ei. Ei syö. Eiku syö! Täällä näitä on kaksi. Hei, ottakaa tästä. Joo, kun ne vetäytyy kuoreensa, niin silloin ne ei tee mitään. Mutta nyt te saatte molemmat hämähäkin silmät. Jotain tapahtuu ja... Tuliko sieltä pieni arma... Ei juman kautta, miksi se on noin pieni? Kattokaa, miten se sipsuttaa noilla sen pienillä jaloilla. Onko tässä niinku Minecraftin pienin mobi? Sellaisen niinku vauvakilpikonnan jälkeen varmaan. Ja sit näitä pystyy kans varmaan kasvattamaan näillä hämähäkin silmillä. Joo, okei. Hei, nyt mä kuulin... Kyllä, siinä troppas jälleen lisää. Täällä on kans lisää. Montahan näitä tarvii, että mä saan tehtyä se armorin. Mä käväsin nopeasti tuolla kylässä. Sori, mä tarviin pari rautaharkkoa. Tieteellisessä tarkoituksessa, kiitoksia. Mä teen keritsimet. Koska mä haluan selvittää, että saako keritsimillä näitä armadilloskiutteja lisää. Saako näillä? Ei nää kyllä tämmöset niinku perussakset tai keritsimet ei teho tohon. Millä ihmeellä niitä saa tehtyä? Ja sitä täytyy sanoa, että tää pieni kaveri... Nyt hän näyttää ihan rotalta. Tällainen luodin kestävä rotta. Miten tästä saadaan tehtyä armori? Koiralle armori tuolta. Eli siihen tarvitaan, no niin, tietysti koiran muotoinen. Yes, siinä on viimeinen. No niin, nyt mä saan tehtyä mun ensimmäisen koira armori. Näin. Wolf armor. Kattokaa nyt. Tuliaisia näyttikselle. Mä nyt sulattelin tossa vähän kupariharkkoja. Ja sit mä teen tosta muutamia tikkuja. Koska mä otin selvää, että niinkun siveltimillä saa nopeammin noita armadilloskyyttejä. En olisi uskonut, että sivellin olisi ollut se työkalu. Oh! Vähän niitä tuli nopeasti ja vähän se myös sivellin hajosi nopeasti. Joo. Se vie noin neljäs osan. Tän siveltimen durabilitystä. Noin. Mut onko niin, että näitä saa niinku loputtomia? Tähän ei oikeastaan mitään muuta tarvitse kuin siveltimiä. Joo. Näitä vaan saa. Saa muutamat koira-armarit tehtyä. Siinä oli tämä Minecraftin tuorein mobi. Armadillo. Mutta tää oli oikeastaan aika kiva, että näille niinku hämähäkin silmille tuli jotain muutakin käyttöä, kuin pelkästään niinku potioneiden tekemiseen. Näistäkin on jotain hyötyä nyt. Ohoi, näyttiis! Ohoi, täältä tullaan. Miten tää puetaan sulle päälle? Voinko mä vaan niinku... Laittaa sen noin. Toi näyttää aika päheltä sun päällä. Nyt on kenraalilla uniformu. Tältä kuuluukin näyttää.
sotilasjoukkojen ylipäällikkö. Kato, kun täällä hierarkiassa menee niin, että niinku mä oon korkeammalla kuin kenraali. Mä oon sensei. Mutta ihan oikeesti, tää on aika nätin näköinen armori. Siis näettekö sillä on polvisuojatkin? Mä tykkään tästä tosi paljon, mitä toi näyttää. Hyvältä näyttää näyttis. Hyvältä näyttää. Sensei 2.0, parempaa versiä ei voi olla. Sensei 2.0, pelkut.fi kautta.